Tervetuloa Menestystä etsimään. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan verkkokursseista ja kuinka niitä käytetään liiketoiminnan ja myynnin välineinä. Mulla on siinä keskustelemassa Jari Kaittila Tvidistä. Tvidi tekee verkkokursseja ja verkkokurssialustaa ja kukapa olisi parempi kertomaan siitä, että kenelle ja minkälaiseen bisnesmalliin verkkokurssista toimii ja millä niistä menestytään. Tervetuloa showhun, Jari. Joo, kiitos Antti. Mukava olla täällä mukana. Mennään asiaan. Verkkokurssit on yksi sellainen juttu, joka sanotaan, että Suomessa ei oikeasti vielä oikeastaan juuri edes minkään kokoinen ilmiö, mutta maailmalla se on todella iso. Et meillä on pikkasen noussut. Ne, jotka väittävät, että Suomessa verkkokurssit on iso asia, ne ei nähnyt yhtään mitään vielä. Se on vasta niin kuin pyöristysvirheen kokoinen siihen nähden, että missä niin kuin maailmalla mennään. Mutta tänä vuonna varmaan on niin kuin menty tosi paljon ylöspäin. Ja tuollaisessa sanotaan monen asiantuntijan, monen softayrityksen, monessa muussa bisneksessä verkkokurssit on tärkeä osa joko ansaintaa tai osana sitä niin kuin myyntipolkua tänä päivänä. Ja täällä ne on hyvin harvinaisia vielä. Vai mikä sun? Joo, kyllä. Ja siis varmaan olen itse ollut nyt tässä verkkokurssibisneksessä ja verkkokoulutusbisneksessä 10 vuotta, että kun perustin tämän Tvidi-firman, niin silloin oli jo muutamia tämmöisiä niin kuin erilaisia kursseja, ne oli pääasiassa kuluttajille suunnattuja, että vaikkapa juoksukoulua, jos myydään tossuja, niin perustetaan juoksukurssi nettiin, ja sitten jos mietitään vaikka, että opetetaan, että miten rakennetaan kivilaatoista terasseja, niin niitäkin mä näin paljon. Ja nyt ollaan oikeastaan sen kautta sitten tultu siihen, että jossain tämmöisessä niin kuin B2B-softabisneksessä ja asiantuntijabisneksessä, kun puhutaan jenkeistä ja muista, niin siellä löytyy paljon sitten esimerkkejä siitä, että siellä on se ilmainen koulutus, joka sitten ajaa porukkaa funneliin ja sitä kautta ne kiinnostuu myös. Ja sitten lopullisesti se ostaminen on hyvin pieni kynnys sitten sen jälkeen enää. Puhutaan he vähän ensiksi kuitenkin susta, että jengi saa kiinni. Että sä oot tosiaan Tvidi on firman nimi, te teette verkkokurssia alusta. Sä oot tavallaan softafirma, mutta te teette myöskin niin kuin asiakkaille verkkokursseja tai tuotatte. Joo, eli Tvidi on mun perustavan firma ja perustettiin se tuossa 2000 vuonna ja silloin oli, anteeksi, 2010 vuonna. Silloin oli semmoinen tilanne, että me oltiin Stora Enson omistamassa yhtiössä ja me oltiin tämä ohjelmisto plättis kehitetty ihan eri asiaan kuin mitä näihin kursseihin. Ja se ajatus oli enemmänkin tehdä tämmöistä vähän niin kuin yrityksen omaa yhteisöpalvelua. No sitten me huomattiin, kun tiiminä oltiin sitä vetämässä, että hei, tämä voisi olla aika mielenkiintoinen business. Ja sitten Stouralla tuli nämä hankalat vuodet ja uusi toimari, joka halusi luopua kaikesta sitten, joka ei liity paperin tekemiseen. Ja me sitten nähtiin mahdollisuus ja tehtiin yritysjärjestely, jossa sitten lunastettiin se raakille tuote pois sieltä ja sitten perustettiin tämä oma firma ja saatiin sitten nämä tekesyn ja muut lainat sitten siirrettyä siihen uuteen firmaan ja lähdettiin kehittämään kunnolla uudestaan sitä koko konseptia. Joo, samalla varmaan suunta vähän kääntyi. Suunta kääntyi vähän niin kuin vahingossa, että ensin me oltiin niin kuin sitä mieltä, että tämmöinen yritysyhteisöhomma on hirveän hyvä juttu, joka se varmasti onkin, mutta sitten kun tämä sosiaalinen media tuli ja ajoi tällä tavalla yli siinä, niin yksi meidän asiakkaista lähti tekemään kursseja verkossa ja hän oli just Jutta Gustafsberg, joka sitten onnistui aika hyvin FitFarmillaan tekemään näitä verkkokurssibisneksiä ja sitten me nähtiin samalla, että hei, tämä onkin meidän uusi fokus ja tehtiin ikään kuin tämmöinen täyskäännös sitten strategiassa ja lähdettiin sitten kehittämään softaa siihen. Mä väittäisin, että meidän yleisö, suurin osa yleisöstä, niin ei ole kuluttanut verkkokursseja. Ja osa teistä on, älkää ottako loukkauksena, jos sanon, että ette ole, mutta ne, jotka ei ole, niin käykää katsomassa Skillshare, Udemy tai tämän tyyppisiä paikkoja, niin mieletön määrä verkkokursseja, ja niillä tehdään niin kuin ihan kohtuullisen hyvin rahaa. Sä osaat ehkä vähän kertoa tarkemmin alaa seuranneena, että minkälaisia niin kuin esimerkiksi maailmalta esimerkkejä, että minkälaisia tavallaan tulovirtoja porukka pystyy noilla verkkokursseilla pyörittämään. Joo, siis puhutaan mistä tahansa nissestä, asiantuntija
alueista, olipa se sitten, jos puhutaan vaikka projektihallintasoftasta tai vaikka digimarkkinointijutusta tai jostain tämmöisestä, niin totta kai siellä on hirveän iso business silloin, kun puhutaan globaalista markkinasta, ja myös suomalaistenkin yritysten pitäisi ymmärtää se nimenomaan, että koska se tuo sen, niin kuin sen lead-generaation käytännössä erittäin helposti ja automaattisesti, kun opetetaan sitä, mitä ikään kuin itse tehdään. Ja se sitten johtaa siihen automaattiseen ostoon sitten jossain vaiheessa. Ja löytyy monenlaisia esimerkkejä, ihan jopa, no esimerkiksi HubSpot on ihan loistava esimerkki tuolla, niin kuin markkinoinnin automaation puolella on paljon kaikenlaisia velotuksettomia kursseja ja videoita. No sitten Suomessahan on myöskin esimerkkejä, mutta ne liittyy aika paljon sitten ihan eri toimialoille, että mun mielestä täällä kannattaisi ottaa oppia just vaikkapa tästä terveys- ja hyvinvointi-fitness-valmennuksista, jossa munkin asiakkaat parhaimmillaan saattaa takoa 100 000 liikevaihtoa yhdessä kuussa jollakin yhdellä kurssilla. Ja kun otetaan vaikka mikä tahansa asiantuntijatuote tai softatuote tai mikä tahansa, viedään se globaaliin skaalaan ja tehdään se globaalisti se kurssi vaikka englanniksi, niin sitten se mittakaava voi olla ihan hyvin sama tai jopa paljon isompi. Joo, siis just näin. Joitain, jos mä otan maailman muutamia esimerkkejä, fotopuolen kaveri, jota mä seuraan, niin silloin, en nyt muista, mutta useamman 100 000 vuodessa tienaan sillä verkkokurssillaan. Ja yksi tienaa tämmöisellä niin kuin, voisi sanoa, että valmennuskurssilla, mutta silloin pyörinyt se Jenkeissä 8 vuotta muuttumattomana. Ainoa kulu silloin mainoskulu. Niin. Ja se on elättänyt sen 8 vuotta sen tekemisen jälkeen, ja hän on startannut siinä välissä sitten niin kuin startupin, ja ollut helppo käynyt sitä startupia, kun henkilökohtainen tulovirta on kohdallaan, että sä voit tavallaan tehdä siinä founderina taalan vuodessa pitkään, kyllä, eikä tarvitse ottaa sijoittajaa heti siihen mukaan. Ja yhtä hollantilaista mä seuraan. Aika niche, tekee englanniksi ihan rallienglantia tai hollantilaista rallienglantia, ehkä voisi sanoa pyöräenglantia. Niin. Ja kanssa niin oikein kiva business. Eihän noi välttämättä ole sellaisia niin kuin ison tiimin tai ison yrityksen yritystä kantavia vielä. Mm-hmm. Mutta kyllä niin kuin pienen muutaman hengen tiimin voi hyvin kantaa pelkkä se video tuote. Plus se voi myös toimia semmoisena ensimmäisenä markkinointi ikään kuin kanavana, että mullakin on tämä Connection kaveri, joka on hollantilainen kanssa. Joo. Hänellä on niin kuin, muistaakseni 4 eri softatuotetta, jotka hän ollaan seurannut ihan puhtaasti sillä, että kun puhutaan, että hänellä on tuotteita, jotka auttaa Facebook-mainonnassa vaikkapa tämän yleisön, oikean yleisön hakemisessa omille mainoksille, niin hän sit on tehnyt aina sen niin, että se verkkokurssi on se ensimmäinen ja se lisenssi tulee sit niinku mukana siihen tietyksi aikaa, ja sitten jos haluaa jatkaa, niin sitten tietenkin maksetaan jatkolisenssi, mutta että pointti kuitenkin lähtee siitä, että ensin koulutetaan, opetetaan, miten se homma toimii. Joo. Ja sitten samalla koulutetaan se softa, ja kun sulla on se softa ja sä oot oppinut sen, niin totta kai silloin asiakkaat sitten ei rupea edes katselemaan mitään muita vaihtoehtoja. Tämä on niin kuin aivan äärettömän tärkeä juttu. Jos me katsotaan maailman nopeimmin kasvanut menestyneimmistä SaaS-yrityksistä, ClickFunnelsia, on rakennettu juuri näin. Sä ostat sen verkkokurssin, sä maksat siitä 100 000 tai 1000, se maksaa ehkä parisen tonnia. Joo. Ja siinä tulee se softatuote tavallaan kylkiäisiä. Se on yksi pitkän listalla niin kuin, tavallaan kylkiäisiä. Nämä on vähän tätä TV-shop-meininki, että lisäksi saat sitruspusertimen ja sen ja tämän templatein ja tuonne tuon työkirjan. Se valitettavasti on sitä, että se ei riitä, että sulla on useinkaan se pelkkä verkkokurssi, vaan siihen tarvitaan oheismateriaalia lisäksi, jotta saadaan enemmän arvoa sille tuotteelle. Mutta ClickFunnelsilla samaten kuin tällä Connection, niin se konsepti liittyy siihen, että kun sä ostat softatuotteen, niin että sä saat siitä softatuotteesta arvoa ennen kuin sä oot oppinut käyttää, ennen kuin sä oot ajanut se sisään. Jolloin itse asiassa kulutat ensiksi päältä se verkkokurssi, ja siinä vaiheessa, kun se verkkokurssi muuttuu arvottomaksi, niin sä siirryt käyttää sitä softatuotetta. Ehkä sä oot jo alun perin ostanut sen itse asiassa annual subscription, vuostilauksen, jolloin se jatkuu automatic.
Ja monasti siihen on ehkä bundlattukin kalliimpi versio siitä softatuotteesta, eli jos ne onnistuu siinä kurssilla hyvin, niin se itse asiassa et tukka sieltä entry-levelilta sisään siihen maksulliseen pläniin, vaan sä tuut sieltä korkeammalta tasolta. Kyllä, kyllä. Ja tämä on niin kuin, tämä muuttaa sitä dynamiikkaa, sun ei tarvitse tarjoa sitä ilmaista kokeilua, se ei ole enää se juttu siinä. Ja sitten saat useimmiten niin kuin aika kivankin niin kuin upfront etukäteissuorituksen. Joo. Suorituksen. Kyllä. Ja totta kai sit löytyy näitäkin alueita, missä sitten on näitä huippukuruja, jonkun alan guruja. Ja siis mun mikki on semmoiselle yrityksille, jolla, ei, jolla on, on se tuote tai softa tai mikä tahansa palvelu, mitä myy, niin aina ei sitä huippukuru tarvitse olla niin kuin omassa tiimissä. Että sen voi myös lainata. Et mekin ollaan tehty paljon sitä, että kun meillä on ollut kurssi siitä, että no miten sä teet niin kuin erittäin hyvän verkkokurssin, niin me käytiin haastattelemassa niin kuin Suomen paras lakimiestä siihen, joka kertoo, että miten nämä lakiasiat nyt tässä kurssien puolella tehdään. Joo. Ja sitten vastaavasti niin kuin me ei olla mitään niin kuin audio-video-ammattilaisia, niin me otettiin yksi asiantuntija puhumaan siihen, ja se meidän 10 minuutin nauhoite on sitten niin kuin osa sitä meidän kurssi, mikä mekin itse asiassa tarjotaan ilmaiseksi meidän asiakkaille. Joo. Että se on niin kuin. Se kurssi voi olla joko ilmainen, jolloin se on tavallaan ehkä aikaisemmassa vaiheessa funneli. Se voi olla tavallaan kiertotapa ostaa se tuote. Kyllä. Tai se voi olla osa sitä ostopolkua. Esimerkiksi monilla konsulteilla niin on silleen, että niillä on ilmaisia webinaareja ja muita, joissa oikeasti myydään sitä verkkokurssia, joka on ensimmäinen tai toinen siinä polulla ostaa. Ehkä kirja on ensimmäinen, sitten saastat verkkokurssin, sitten saastat jonkun advanced-kurssi, jossa on henkilökohtaista valmennusta mukana, koska siinä verkkokurssissa ei välttämättä ole mitään henkilöosuutta mukana, ja sitten sä ostat ehkä konsultointia. Kyllä, just. Ja siinä tavallaan niin kuin hintaluokka nousee. Ja tätä puhutaan value ladder -käsitteellä, arvoportaat, että joo, lisätään tavallaan tuotteeseen. Melkein voisi sanoa, että nolla hintaa aina lisää porrasta. Kyllä, ja nämä liidimagneetit on se, millä se sitten alkaa, että joo, tarjotaan mainoksesta vaikkapa linkkarissa tai Facebookissa tai postauksesta se ilmainen viiden kohdan opas PDF tai pieni joo video. Mä oon tehnyt itse silleen, että mulla on ollut 3 videon, jotka tulee muutaman päivän välein, niin semmoinen automaatio. Eli käytännössä sähköpostissa sit lähetetään ikään kuin kurssimoduli 1, 2, 3 ja sitten siellä joo on linkki niihin moduleihin. Ja sitten sieltä sitten ikään kuin sen 3 video kouluttamisen jälkeen sitten annetaan tarjous siihen, että hei, ostapas tämä verkkokurssi kokonaisuudessaan. Tuossa taas hyvä niin kuin sabluuna on tämä sähkö, voisi sanoa, kirjekurssi. Eli, aika usein me mietitään, että kun sä meet johonkin, niin sä saat suoraan sen, sä meet suoraan johonkin verkkokurssialustaan tai sä meet suoraan johonkin nauhoitettuun webinaariin, tai saat jonkun PDF:n. Mutta tuossa itse asiassa sä et saa kantaa siis yhteistiedot, että sä tilaat sen kirjekurssin, jossa tulee ajastusti. Ja mun mielestä Suomessa sopisi käytettävän paljon useamminkin. Mä en sano, että se on killeri, mutta niin se on niin vaihtoehtoinen tapa. Joo. Ja tällä hetkellä aivan alihyödynnetty, että me tehdään liikaa sitä PDF-hommaa. Kyllä, näin on. No meillä on itse asiassa silleen, että no mä tähän oman tweet.fi-sivulla laitoin semmoisen, siellä on heti se nappi, että lataa tästä opas. Ja sitten oppaan jälkeen käynnistyy just tämä ketju. Että jos joku haluaa käydä kattoon, niin sieltä pääsee sitten hakemaan sen. Ja sitten tämä automaatio, missä on nämä 3 videoa lähtee käyntiin ja niin edelleen. Et se on hirveän helppo laittaa kelle tahansa, ja se ei vaadi mitään tekniikkaa käytännössä vielä, muuta kuin ehkä markkinoinnin automaatiosysteemiä. Otetaan vielä muutama, niin kuin, että jengi pääsee kiinni referenssiin. Mä otin ostin just yhden verkkokurssin Udemista, Black Friday-tarjous, hinta nyt tänään 9,99 €, normaali hinta 129,99 €, 40 000 arvostelua. Oho. Ajatellaan, niin kun me puhutaan kuitenkin Google Ads-kurssista, me puhutaan niin kuin niche-kurssista, eikä mistään niin kuin todella laajasta. Niin jos mä ajatellaan, että tollaisella kurssilla on 40 000 ostanut sen, mikä siis se keskihinta on ollut, jos se OVH on 129 euroa. Niin siinä voi jokainen naksuttaa nyt se laskukonetta, että vaikka joku Udemy-alustana ottaa jotain siitä myydessään sen,
niin kyllä siitä kohtuullisen paljon sille yhdelle tekijälle Kyllä, tulee tuottaa. Joo. Ja sitten tämmöisissä, niin kun, jos puhutaan asiantuntijuudesta, asiantuntijasisällöistä kursseista, niin no, esimerkiksi mun yksi asiakas, tämmöinen lakikouluttaja, niin hänen kurssinsa maksaa vain 497 per moduuli, ja niitä on kaksi moduulia. Joo. Ja sitten kun tehdään hyvä tarjous, niin se on 397 tai Joo. edelleen. Eli just se, että kyllä se sit ihan kiva on, kun sinne tulee vaikka 50 ihmistä niin yhdelle kouluttajalle tai tämmöiselle asiantuntijalle. Joo. Ja mietitään sitten kuitenkin sen tekemisen ikään kuin työmäärä on se, että jos sä otat hyvät kuvaajat ja hyvän paikan ja ammattilaisjutut, niin et sä sitä kauhean montaa tonnia maksa kuitenkaan sit siitä työstä. Mm. Ja sitten se, että minkälainen välitön tuotto siitä tulee yhdelle ihmiselle. Että käytännössä mikä tahansa asiantuntija, niin ehdottomasti jos on se oma yleisö hallussa, että on jo omat sähköpostilistat, on kanta-asiakkaat, on ehkä somenäkyvyyttä, niin kyllähän se niinku ei siinä ole mitään järkeä olla tekemättä, varsinkin tässä pandemiamaailmassa, missä sitten kaikki luokkahuonekoulutus on käytännössä pysähtynyt nyt vähintäänkin seuraavaksi puoleksi vuodeksi. Yksi kysymys, pitäisikö tehdä tiukka moduli vai peruskurssi? Siis laaja-alasta. Niin eilen just pohdiskelin yhden valmennettavan kanssa. Hän oli kans verkkokurssilla semmoset, että pitäisikö hänen ostaa niin kuin sellainen, joka antaa vastauksen siihen pisteongelmaan, vai semmoinen, joka on niin kuin koko aihealueen. No, vaikka tämä joku Google Ads, tai joku Google Retargeting jossakin tietyssä jutussa, moduli, joka on X tietyn kokoinen, vai ottaako hän sen, jos on 25 tuntia niin kuin everything, tai en mä tiedä, ei niistä niin paljon, 12 tuntia ehkä niin läpinää pahimmillaan. Eli niin, sä mietit niinkö sen tuotteen kurssin tekijän näkökulmasta. Niin. No totta kai siis, jos on joku erittäin osaava ja ammattilainen, niin, ja haluaa tehdä globaalisti, niin mahdollisimman kapeille ja mahdollisimman nisse. Joo. Jos tekee Suomessa, niin meillä valittaisi tämä yleisö aika vähässä, että kun puhutaan kuitenkin kapeista osa-alueista, niin sitten jos suomeksi tekee, niin kyllä se on mun mielestä hyvä tehdä se vähän laaja-alaisempi, josta sitten toki voi tehdä myös sitten jatkomoduleita tai jatkokursseja tai muita. Ja jos ei ole koskaan tehnyt vielä mitään, niin aloittaa siitä yleisemmästä. Niin tässä on itse asiassa varmaan se tilanne, että se joudut sen myymään se yleisemmän valitettavasti pidempänä ja halvemmalla. Kyllä. Että se on tavallaan paljon työlämpi, sä myyt sitä enemmän, mutta sä et voi ottaa sitten enemmän kovin paljon, koska se, joka on sitä hankkimassa, niin on sille se lisäarvo sit kurssistaan. Vaikka hän oppii jonkun asian X siinä, niin se on aika leveä, laaja ja sille ei ole niinku välitöntä arvoa, mutta se, että se ratkaisee jonkun ongelman, niin se on vaihtoehto. Esimerkiksi se lakikaverin kurssin ostaminen, niin on sille, että sä otat lakimiehet palvelun, Kyllä. niin eikö niin se vertautuu siihen, maksanko 400 € tunti niin. vai ostanko tämän kurssin ja saan sama vastauksen, mutta mä saan sen 1/10 tuntimäärällä. Ja mä oon niinku, tietenkin tämä johtuu siitäkin, kun mä oon 10 vuotta ollut näitä katsomassa, tekemässä näitä asiakkaiden kanssa, mutta mä niin kuin suosittelen nykyään hybridikurssia ihan ehdottomasti. Eli se, että tehdään se stabiilikurssi, moduulit kaikki, mutta pidetään ainakin 1 tai 2 live-webinaaria niille osallistujille siinä kurssin aikana, jolloin me pystytään tarjoamaan myös täsmävastauksia niiden ihmisten kysymyksiin. Onko ne webinaarit aluksi vai lopuksi siinä? Niin no mieluummin sanotaanko, että jos on 2, niin sitten ensimmäinen siinä alkuvaiheessa ja sitten toinen siellä loppupäässä. Jos on 1, niin sitten siellä keskivaiheella jossain, koska Joo. sitten ihmiset on vähän päässyt miettimään, että niillä on myös kysymyksiä aiheesta. Joo. Mutta ehdottomasti, kun nykyajan teknologia on niin, että kuka tahansa voi tehdä Teamsin tai Zoomin tai vaikka vähän fiksumman striimin, niin kohtuu pienellä tekniikalla työllä, niin se on niin pieni tämmöinen ikään kuin ponnistus siltä kouluttajalta, että hän myös antaa sen live kyselymahdollisuuden. Joo. Joo. Ja se voi myös mennä niin, että myös markkinointiin liittyy tämä webinaari tai tämmöinen striimi, jolloin
ennen sitä ostopäätöstä ihmiset pääsee myöskin vähän kysymään ja vakuuttumaan siitä asiasta. Ja tämä oli esimerkiksi se, mä tein tuossa keväällä verkkokurssin, ja mulla ei ollut siihen niin kuin markkinoinnista videolla ja landing pageillä. Se oli ihan ok, mutta se ei ollut niin kuin, se oli ensimmäinen yritelmä. Ja nyt mä oon just miettinyt sen, että mä teen siihen alkuun webinaarin, ja se webinaarissa selkeämmin myydään se. Ja jos mulla oli siellä niin kuin valmennuksia mukana, mutta ne oli ehkä turhaa. Ne nosti sitä kurssin tuotantokustannuksen monimutkaisuutta. Suurin osa osallistujista ei edes buukannut niitä, mutta niihin piti kuitenkin varata resursseja. Ne oli niin kuin suhteellisen suuri lisärasit, että ehkä olisi ollut helpompi järjestää sitten jonkunlainen niin kuin tämmöinen ryhmä meetup, niin, jonkunlainen tämmöinen niin kuin virtuaalinen pyöreä pöytä, jossa sitten voi olla, että siinä on jonkunlainen alustus, mutta että tavallaan voisi jopa miettiä, että siinä ei ole kontenttia kauheasti, jolloin se ei ole pakollinen osa. Eli aivan. Tavallaan muutenhan se olisi järjestää sitä koko ajan, jos sitä kurssia myydään koko ajan. Kyllä, kyllä, just näin. Mitä sä sun kokemus sanoo noiden niin kuin hyllyiästä verkkokurssia, siis myytäviä verkkokurssia, että kirjathan on usein sellaisia, että niissä on piikki ja sitten ne kuolee. No jos sulla on hyvä aihe ja sä pidät ikään kuin asiantuntijana pintas, niin kyllä ne myy vuodesta toiseen. Että mietitään nyt vaikka, totta kai sitä pitää refressata pikkasen aina, mutta että no mulla on esimerkiksi asiakkaana Paula Heinonen, joka tekee terveysalan koulutuksia Suomessa todella isosti ja hänen palvelunsa on ollut pyörimässä verkkokurssi varmaan jo 5 vuotta. Ja siellä on se ravitsemustieteen 1, 2 ja 3 ja sitten siellä on vastaavat tentit, jotka on maksullisia, josta sitten saa sertifioinnin. Joo. Niin ei ne ole, siis siellä on aina ne samat, mutta sitten totta kai niitä päivitetään, että sitten ihmiset, on joku intensiivi ostaa uudestaan se. Joo. Ja jos ajatellaan näitä, no Suomessa joku Jari Parantainen, hyvä esimerkki, hänellä on hurjasti kaikkea uutta tuotavaa, mutta hän tuo bloginsa kautta niitä. Mm. Ja sitten vaikka tuotteistamisjutut, niin eipä ne nyt hirveästi ole varmaan se pääsisältö muuttunut siinä 10 vuoteen. Onko Järillä kursseja? Kyllähän on tehnyt niitä jonkun verran nyt. Joo, eikö mä en ole vähän aikaa seurannut. Hän teki tuota ja nyt tekee paljon striimejä. Joo. Ja hänellä oli itse asiassa tämmöinen kotistudio. Tai hänellä on semmoinen kotistudio-asteikkokin, että ykkösestä kuutoseen. Ja se on muuten hyvä, että se on tuossa pöllit tästä blogissa. Joo. Kannattaa muuten lukea se, että jos haluaa vaikka itselle pienen kotistudion tai vaikkapa tuommoisen prompterin näitä videonauhoituksia varten, niin hänellä on siellä vinkkejä. Mulla on aika hyvin, mä täyttänyt sen, mulla on valitettu se valokuitu on himassa, eikä täällä toimistolla, mutta muuten alkaa olla aika lähellä. Joo, se on kyllä niin. Ja sitten nyt on aika paljon nämä live-koulutukset on yleistynyt tämän vuoden aikana. Joo. Nyt tietenkin, kun tämä koronakriisi tuli, niin sitten tosi monet on, jotka ei ole ehkä sitten niin kuin, että ne haluaisi ja jaksaisi lähteä tekemään sitä monimodulista verkkokurssisisältöä, niin he on sitten niin kuin tehnyt ihan sen koulutuksen myös semmoisella live-streamin tyyppisenä, että sitä myydään, markkinoidaan ja sitten se tapahtuu tiettynä päivänä ja sitten siitä tulee nauhoite. Sitten sen lisäksi tehdään pari modulia, jossa on sitten ehkä tehtäviä tai materiaaleja. Ja osa tulee livenä, osa ostaa sen sitten myöhemmin ikään kuin nauhoitteena. Mutta tämä on niin kuin hirveän helppo, nopea tapa tehdä ensimmäisen vaiheen kurssi. Joo. Ei tarvitse miettiä kauheasti moduleita, jos on se ikään kuin sisältö hallussa. No, mä tein niin. Esimerkiksi tuon oman verkkokurssin tuolla tavalla. Joo. Mutta jos mä jälkikäteen mietin, niin mun mielestä ne niin kuin tunti-puolitoista moduulin pituus niin on aivan liian pitkä niin kuin jälkikulutukseen. On. Ja sekin on muuttunut niin kuin pitkän tai siis viimeisen 5 vuoden aikana, niin mä sanoisin, että mitä tahansa kurssia tekee, niin mieluummin 3-10 minuutin videoita kuin yhtään pitempiä. Joo. Et ei ihmisillä riitä se kärsivällisyys. Ja sitten se, että mieluummin muutama usein video siihen moduliin kuin että yksi pitkä video. Se mitä mä oon katsonut, siis mä oon paljon Skillshare-kurssia kuluttanut. Jos ajatellaan näissä niin kuin hintaluokissa, niin Skillshare on ehkä se niin kuin,
hintaluokan alapäätys ja siellä niin kuin kurssien kustannus. Mä maksan kuukausisopimuksella, jolloin mä en tiedä, että paljon mä maksan niistä maksullisista osa niistä on ilmaisia, mutta että se niin kuin premiumista ne kuuluu siihen vuoshintaan joku 120 tai jotain. Joo, eli kympin kieppeillä kuukaudessa, niin ne on semmoista niin kuin ehkä bruttokestoltaan maksimi, koko kurssi maksimi 2 tuntia. Joo. Ja osa näistä niin kuin nimi-ihmisten tekemistä, joita mä tiedän, joita mä oon seurannut jossain muualla tullut sitten sinne kattoon, niin ne saattaa olla, että ne on niin kuin oikeasti nauhoitettu yhdellä kertaa. Joo. Kaveri istuu samassa paikassa, niin. Samat vaatteet päällä ja niin pois. Vetää vähän lopetuksen ja välispiikin ja seuraava moduli. Tervetuloa tähän moduliin 13. Kyllä, näin on. Näin ne on monesti tehty. Että sinällään niin itse ajattelisin, että pitäisi pistää vähän enemmän panosta siihen. Joo. Kuitenkin. Mutta ehkä se niin kuin ajatus, että jos olet hyvin valmistautunut siihen, niin ehkä sille niin kuin mun viesti sille, joka miettii tuommoisen tekemistä, niin on se, että jos sulla on siinä, tarvitaan 25 videoa tai 25 moduli, niin ei se tarkoita, että sulla on niin kuin ihan mieletön määrä hommaa, vaan se tarkoittaa, että sulla on yksi slide deck, se on se päivän kurssi, jonka sä oot ennenkin vetänyt, sä oot sen muokannut silleen, että sä oot pilkkonut sen 3-10 minuutin moduleihin, sulla on siellä välislaidit ja näin pois. Sä vedät välispiikin ja välillä kahvitauko ja sitten taas jatketaan, mutta sä vedät sen periaatteessa niin kuin studiossa jossain määrin yhdellä istumalla niin kuin parhaimmillaan purkkiin. Joo. Ja sitten se vaan julkaistaan niin kuin 25 pätkänä. Joo. Toinen vaihtoehto tohon, just, se on ihan hyvä toi vaihtoehto, mutta mä tein kerran meidän verkkokurssin sillä lailla, että me mietittiin etukäteen, mitkä modulit, mitä niissä sanotaan, mikä on niinku niiden ikään kuin se why, että minkä takia ylipäätänsä se kannattaa opiskella se juttu. Ja sitten me tehtiin niinku 8 viikon aikana aina niinku edellisellä viikolla se seuraava viikon moduli. Että se oli sitten silleen helppoa, koska sitten sen kurssin tekeminen oli todella, todella sujuvaa ja pieni töistä, koska siis käytännössä vaan niin kuin sulla oli aina miettiä yksi viikossa, niin kuin mietit sen, että okei, ensi viikolla on tämmöinen ja tämmöinen asia. Joo. Ja sitten sen tekeminen kesti ehkä tunni. Joo. Ja sitten siitä automaattisesti muodostui se kurssi, mikä meilläkin on nyt jaossa sitten tuolla verkkosivulla, niin kelle tahansa, joka on kiinnostunut verkkokurssien tekemisestä. Se on hiukan sama, mitä mä tein sen oman, niin mulla oli tavallaan outline sille, mutta mä tein sen niin kuin se oli joka viikko, niin mä tein aina seuraavan, itse asiassa seuraava episodi tuli aina live-esityksenä. Mutta siinä oli tosiaan sisältö oli turhan paljon, siinä oli se niin kuin tunti puolitoista. Ja se on just, jos sä vedät aika tunnin puolentoista webinaarin, niin sitten tulee sitten semmoinen tosi, että siellä on pitkiä videoita ja muuta. Siellä on pitkiä, se on niin kuin suunnittelumielessä raskas, se on se vaatii sen niin kuin edellisen päivän ihan niin kuin täysin pelkkää se slide deckin tekeminen, vaikka mä käytin niin kuin suurimmaksi osaksi materiaalia aikaisemmin, mutta ylipäätänsä se käsikirjoittaminen niin kyllä. Vaatii ihan eri asian, kun sulla on tavallaan 5 asiaa siinä tunnin sisällä sen sijaan, että sä kävisit vain yhden asian yhdessä modulissa. Kyllä. Juuri näin. Jos menee sitten hintaluokka seuraavan tosiaan Udemyn, varmaan on pyörii se, siellä se niin kuin normihinnat pyörii 10:stä. Ehkä siihen 100. Mutta sitten mennään sitten ylöspäin, niin kuin sanoit, niin se antaa porukalle, että kuinka paljon työtä pitää nähdä, tehdä, että sä voit pyytää niin kuin 100 tai 500 tai jotain, niin Udemyssä ne on muutamasta tunnista jopa 20 tuntiin. Ne on massiivisia, mutta tosiaan ne määrätkin voisi olla 40 000 niissä aiheessakin. Joo. Niin kuin sanoit, laki, ehkä tuommoinen 500 on niin kuin tyypillinen, mutta tietyllä tavalla aika hankala. Se on siis se on semmoinen niin kuin pistekurssi, ammattilaisen pistekurssi. Se nostaa joku tiettyyn spesifiin tarpeeseen ja silloin se on jollain lailla ongelmanratkaisua, se ostaminen. Ihan eri tavalla, kun se on niin kuin nämä Udemyt ja muut, jotka on enemmänkin tavallaan peruskursseja. Kyllä. Mutta mennään siitä eteenpäin. Niin mulle myydään ja on itse asiassa ostanutkin joku sen
nelinumeroisia kursseja, mutta missä se niin kuin ylänurkka menee? Joo, no mä ostin itse muutama vuosi sitten semmoisen kuin Lisa Sasovitsin, hän on tämmöinen jenkki puhumisvalmentaja, eli myyntipuhevalmentaja, joo, niin mä ostin $2,500 Speak to Sell-kurssin, ja se oli itse asiassa aika hyvä esimerkki semmoisesta niin kuin järjenluokan kurssista, toki varmasti löytyy kalliimpiakin, mutta siinä oli, se oli tuossa olisiko kuutisen viikkoa, siinä oli moduleita, jossa oli aina live joka viikko, sitten oli myöskin totta kai nämä materiaalit, pääsin lataamaan niitä, oli erilaisia eri asiantuntijoiden niin kuin lisämoduleita ja ekstroja ja niin edelleen, ja kyllä mä koin, että mä sain siitä sen arvon, että siinä oli tosi hyvä metodi nimenomaan hyvän myyntipuheen pitämiseen. Ja sitten oli, tämä oli niin kuin lavapuhe esimerkki, että meet lavalle ja myyt sen sun idean tai tuotteen tai palvelun siinä lavalla. Mutta sitten siinä oli myös, että no, edes jos sä myyt senkin verkossa vaikka webinaarissa, niin mitä se sitten kannattaisi tehdä ja tälleen. No, Pyhäjärven Marko, mikä on mun hyvä ystävä ja tuttava ja bisneskollega myöskin niin ollut, niin hän on tehnyt nyt ihan joku viikko sitten, hänellä starttasi tämä tämmöinen niin kuin verkkokaupan aiheesta, niin tämmöinen, että miten rakennat verkkokaupan. Joo. Ja Ecom Masters-niminen kurssi, ja hänellä on se nyt, olisiko kuudes kerta, kun hän veti sen Ecom, tai joka pyörii nyt parasta aikaa, niin Marko myi sen €1,500, ja sitten siinä oli pari vielä parempaa versiota, sitten tuli myös kaupan päälle sen verkkokaupan rakentamispalvelu, joo, niin se oli 2,5 tonnia. Et musta se on niinku ihan kohtuullinen, että jos sä ajattelet, että sä rupeat vaikka verkkokauppiaksi ja pistät jonkun oman shopin pystyyn, niin jos sä 2,5 tonnilla saat osaamisen ja vielä sen verkkokaupan pystytettynä, niin halpahan se on. On. Ja siis jos se niin kuin ero siihen, että jos saat konsultin, niin sä käytät siihen konsultin kanssa niin kuin usein törkeän paljon aikaa. Kyllä. Ja loppujen lopuksi sä et opi hirveästi. Se ratkaisi ongelma, mutta sä et opi kauheasti. Niin. Et siinä suhteen mä uskon, että niin kuin ne verkkokurssit on monille konsulteillekin olisi niin kuin mielettömän hyvä täydennys siihen omaan portfolioon. Esimerkiksi toi verkkokaupan rakennus on hyvä niin esimerkki. Kyllä. Siitä. Meet ostaa sen verkkokaupan joltakin verkkokauppanikkarifirmalta, niin, niin saat se verkkokaupan, mutta se ei toimi sen takia, kun sä et osaa tehdä sinne oikeita kopyä. Kyllä. Et osaa niitä kuvia, et osaa niin osaa ostaa, käytetä, mistä ne tuotteet ostetaan halvilla ja miten ne tullataan ja miten ne kaikki hommat tapahtuu ja miten sä voit muiden varastosta myös suoraan ihmisille ja minkälainen logistiikkaratkaisu tehdään. Ja kaikki tämmöiset, että se on niin kuin, onhan se silleen, mutta että eihän näitä, näistä on mitään hyötyä, jos ei niitä oikeasti opiskele ja tee ja harjoittele ja kaikkea. Et siinähän se on. Et toki täytyy myöntää, että itsekin tässä viimeisen puolen vuoden aikana on ostanut LinkedIn-kurssia, on ostanut Facebook-mainonnan kurssia, on ostanut audiokuvauksen kurssin. Ja kyllä niistä niinku 2/3 on vähän niinku jäänyt alkuvaiheeseen, että ei niitä sitten niinku aina kaikkea tule katsottua, mutta sitä niinku laskee sillä lailla, että no, ne on nyt tuolla ja kun siinä on kuitenkin ainakin vuosia aikaa, niin sitten mä voin käydä katsoa niitä, kun mulla on joku tarve. Joku rivittää ulkona. Tämä on itse asiassa hyvä aihe, koska kun tuommoisi kurssi tekee, niin yksi kokenut kaveri kertoi mulle, että sulla tulee olemaan sun kurssilla niin hyvin harva tulee tosiasiassa suorittaa sen loppuun. Mitä enemmän saat suorittaa loppuun, niin tietenkin saa vaan sulle se oven siihen jatkomyyntiin. Mutta ne on hämmästyttävän isoja ne keskeyttäneiden määrät. Se ei tarkoita, että se niin kuin näkyisi refundeissa, että sun pitäisi maksaa takaisin, mutta siihen pitää varautua. Sitten voi samaan aikaan puhua myöskin refundeista, eli rahat takaisin takuissa, joka on monasti jo näissä kursseissa. Mä en tiedä miten Suomessa, mutta maailmalla usein, että okei, että saat rahat takaisin tai jonkunlainen takuusysteemi. Ja se, mitä mä oon siellä kuullut, niin saataan puhua joku 30% refundia aggressiivisesti markkinoinnuissa kursseissa. Joillakin markkinoilla, mutta esimerkiksi Japanissa niin se on aika tasan 0%. Jos japanilainen ostaa, niin hän ei palauta. Joo, ja Suomessa on vähän sama. Joo. Et hyvin vähän Suomessa kukaan kehtaa NS sanoa, että no en mä nyt sit halunnutkaan tätä. Mutta onhan niitä, mutta että voisin sanoa, että 50% ehkä. Joo. Että kyllä minusta kannattaa niihin laittaa se
rahattakaisin mahdollisuus, koska se ei juurikaan maksa mitään. Se voi alentaa sitä ostokynnystä huomattavasti kuitenkin. Jos olet lähtee just sit niinku matikasta, okei, jos sä haluat sen saada toimia, niin sun pitäisi niinku kohtuullisen hyvin funtsia se, että sä oot mahdollisimman monen menee verraten pitkälle sinne loppuun. Kyllä. Jo pelkästään sen takia, että kun ne saa tuloksia, niin sä saat useimmiten sen jatkokaupan. Kyllä. Sitä refundia ei tarvinnut hirveästi pelätä. Jenkkimarkkinoissa taitaa olla 30%. Mutta sitten me puhutaan kyllä äkkiä siitä, että sit luukutetaan niinku tosi raskaalla markkinoilla samaan aikaan. Kyllä. Jos me voitaisiin puhukin markkinoinnista seuraavaksi. Joo, miten sä saat tollaisen kaupaksi? No joo, siis vähän tietenkin riippuu, missä toimialalla olet itse. Ja kaikista helpoinhan on se, että jos olet NS-alan guru tai sulla on tuote tai palvelu, joka on kohtuullisen jo tunnettu, joo, niin silloin totta kai oma asiakaskunta, oma sähköpostilista on helpoin paras toimivi juttu. Mutta jos lähdetään ihan nollapisteestä, kuten esimerkiksi me lähdettiin tämän lakiasian kouluttaja Lex Mentorin kanssa viime keväänä, niin siellä sit täytyy vaan niin yksinkertaisesti ruveta rakentamaan sitä listaa. Eli sit linkkaripostauksilla, Facebook-kampanjoilla ja Suomessa vielä on mahdollista bisnespäättäjien suhteen ostaa niitä kontaktisähköpostitietoja, mikä sinällään on ihan toimiva silloin, kun ei spämmää. Eli pitää olla vähän niin kuin varovainen sit niiden viestien sisällön ja määrän kanssa. Oletko nähnyt tuossa, että se niin kuin toimisi, koska mun kokemukset omilla valmennettavillani on se, että nämä niin kuin kylmät sähköpostit ei, toki nyt mä ehkä viittaan enemmän maailmalle, että olla, niin kuin, mutta Suomessakin niin tänä päivänä on hyvin, hyvin vaikea saada niin kuin tuloksia silloin. Että moni miettii, että hei, sähköposti toimii, mutta on vähän eri asia, lähetät sellaiselle, joka on niin kuin tilannut sun uutiskirjeen vai sellaisen, jonka sä oot niin kuin ostanut jostakin, joka ei ole koskaan kuullutkaan susta, sä lähdet vaan spämmäämään. Mikä sun kokemus on? No, siis kyllähän näitä tulee 10 vai 20 päivässä nykyään mullekin sähköpostia, näitä erilaisia kursseja. Ne ei, suuri osa ei ole millään lailla mun oman alan tai osaamisen tai kiinnostuksen piirissä. Mun mielestä se on aika hullua. Mutta sitten jos oikeasti niin kun ostaa kohdennetun listan, että puhutaan vaikka, että sä teet rakennusteollisuuden lakimiehelle kursseja ja sä kerrot, suuntaat heille semmoisen kampanjan, jossa vaikka puhutaan ikään kuin sen alan haasteista, ongelmista, tehdään vaikkapa, että hei, tässä on testi. Me tehtiin itse asiassa silleen tämän Lex-mentorin kanssa, niin että me tehtiin semmoinen testaa osaamisesi testi ja sitten porukka pääsi testaamaan ja sitten ne näki, kun ne vastasivat kysymyksiä, että kuinka hyvin se homma osaa. Joo. Ja sitten sen jälkeen niin vasta sitten sanottiin, että no kun meni hyvin, niin hienoa, että kun sä osaat tämän hyvin ja jos meni keskinkertaisesti, niin sitten kerrottiin, että no nyt voisi ehkä täydentää osaamista, tässä olisi yksi mahdollisuus. Joo. Ja sitten kun menee huonosti, niin että nyt ehdottomasti on parempi täydentää sitä. Niin, että meillä olisi tällainen peruskurssi. Niin, kyllä, eli tämmöisiä voi tehdä. Ja sitten tosissaan, kun se on tämmöinen vähän niin kuin pelillinen, hauska juttu, niin ne jakaa sitä muillekin. Joo. Ja sitten se, että minusta siinä on niin kuin, totta kai toimiala, niis ja kaikki tämmöiset, ja se pitäisi se kohdennus olla varsin hyvä. Jos ostat listan, niin parempi ostaa tarkka lista. Valitettavasti se ei aina onnistu, koska eihän siellä sitä kiinnostusta aina tiedetä. Sitten, että vaikka sä olisit vaikka hoiva-alalla ja tekisit jotain, niin siellä on aika laaja kirjo hoiva-alan ihmisiä, että joku voi olla keittämässä puuroa siellä vanhuksille ja toinen voi olla vastaamassa vaikka rakennuksista ja kolmas voi vaihtaa vaippoja, että ei ne niin kuin välttämättä ole asiakkaita. Joo. Että siinä mielessä niin pelkkä kylmän listan ostaminen voi olla aika hankalaa. Mutta kyllä se mun mielestä on ihan hyvä startti kuitenkin, varsinkin jos tekee se silleen, että se on niin kuin hyödyllistä materiaalia, infoa, eikä vaan, että osta. Se riippuu tosi paljon varmaan just siitä, että kuin hyvin se sen kohderyhmän tavallaan, että jos sulla on tämmöinen vertikaali niche esimerkiksi, sä pystyt sen viestin niin kuin heti kytkeä hyvin selkeästi, että tämä on niin kuin todella relevantti juuri kyllä sulle. Mutta jos sä lähestyt yrittäjää tai tietohallintojohtajaa tai talousjohtajaa, niin äärettömän vaikea olla relevantti sille, jolla lähestytään jo valmiiksi
30 viestillä tai 300 viestillä joka päivä. Kyllä. Ja mulla on esimerkiksi aivan turha lähestyä softa-ulkoistus sähköposteja, koska mä saan niitäkin niin kuin monta per päivä. Kyllä. Niin, et se vaatii, niin kuin, sun pitää osua just tasan tiettyyn kipuun, tiettyyn hermoon, voisi sanoa näin. Ja siihen löytyy sitten taas työkaluja. Mikä tämä oli tämä suomalainen softafirma, joka tarjoaa tätä, että he ikään kuin skannaa eri yrityksiä. Ja Vainu. Joo, Vainu. Ja. Niin Vainulla on se, että sieltä saa niinku niitä NS-linkkejä tai herätteitä, että hei, nyt tässä yrityksessä on tapahtumassa vaikka tämmöinen, että ne on ostanut uuden CRM-järjestelmä. Joo. Ja nyt voisi ehkä olla hyvä aika tarjota CRM-projektia tai konsultaatiota. Joo. Eli se on mun mielestä niinku fiksu tapa toimia, että jos pystyisi ton tyyppisen automaation rakentaa vielä, että se sitten niinku automaattisesti peilaisi ja heittäisi sen tiedon vaikka tuonne markkinoinnin automaatioon, joka sitten automaattisesti käynnistäisi jonkunlaisen kampanjan. Mutta tämä on hirveän paljon kiinni siitä, että ei ole yhtä niin kun, tavallaan tiettyä keinoa, joka toimisi, vaan sinun pitää miettiä jopa niin kun, vaikka puhutaan vaikka lakitoimistosta, joka lähestyy suhteellisen samaa kohderyhmää, niin jos sen kulma on hiukan eri, niin se voi olla, että se keinokin on aivan eri. Kyllä. Ja mä oon niin kuin nyt muutamille asiakkaille itsekin suositellut, että hei, mitäs jos tehtäisiin ihan perinteinen vaikka postikortti, että montako korttia saat muuten tänä päivänä. Että jos sulla on niin kuin selkeä kohderyhmä, sä tiedät ne, vaikka ne lakimiehet tuolla, niin sä voit laittaa niille vaikka sen kortin ja laittaa siihen jonkun semmoisen ikään kuin kiinnostavan jutun, mikä saa heidät heräämään. Tämä on se vanha totuus siitä, että jokainen kanava menee jossain vaiheessa tukkoon. Mm. Kun siellä on niin kuin, ensiksi menee asiakkaat perässä vaikka sosiaaliseen mediaan, niin jossain vaiheessa kun ne myyntimiehet kerkee sinne perässä, niin ne asiakkaat lähtee niistä bileistä karkuun. Niin, kyllä. Ja näitä bileitä on vaan hirveän paljon, niin nyt näyttää, että nyt voi olla, että kannattaa kohta siirtyä savumerkkeihin tai even knows what, että kyllä, joku tämmöinen testi tai mielipidepuhelusoittokysely tai joku muu voi olla ihan hyväkin. Joo. Ja sitten siihen jatkoviestit sitten automaation kautta, mutta kuitenkin se, että saa sen niin kuin asiakkaan huomaamaan sen. Maailmalla liikennäjätään niin kuin tämä niin pari pääkanavaa. Yksi on suora, niin kuin, suora mainonta, siis suora digitaalinen mainonta. Google, Facebook, ehkä niin kuin, erityisesti Facebook. Linkkari on usein kallis ja ei kauhean, niin kuin, ei kauhean hyvin toimiva pienissä niin kuin, matalan hintaluokan tuotteissa. Just sen klikkihinnan takia. Mutta Facebookia varsinkin. YouTube, YouTube-mainokset. Yes. Miten nämä Suomessa toimii? No, Facebook, se, jos on jotain, mitä myydään niin kuin kuluttajille, niin kyllähän Facebook on järkevää. Puhutaan nyt B2Bstä. Joo, jos puhutaan B2Bstä, niin jos pystytään kohdentamaan järkevästi, Facebookissa löytyy kohderyhmät, niin Facebook on mun mielestä ykkönen. Sitten AdWords ihan on edelleenkin tämä Google-mainonta, on hakumainonta, niin se on kyllä tosi hyvin toiminut. Joo. Varsinkin tämmöisiä pitkäaikaisia, että halutaan koko ajan ajaa ihmisiä omaa funneliin. Google display-mainoksia ei ole ihan hirveästi hyödynnetty. YouTube on tosi hyvä, jos on iso massaa mun mielestä niin kuin asiakkaana. Että on niin kuin, ja sitten tietenkin Google retargetinkina. Siis siinä mielessä niin kuin displayt ja ne toimii hyvin. Se meidän ongelma siis YouTuben osalta on varmaan demografiassa, että jos me ajatellaan meidän ikäluokan porukkaa, niin meidät pois lukien, niin meidän kohderyhmä ei ole vielä tajunnut YouTubea. Joo, ja se on just se, että YouTubessakin niin mun tyttäret surffaa päivittää jotain sieltä, kattelee erilaisia videoblokkareita sun muita, mutta en mä sitä itse tee. Ainut mitä mä teen, niin mä katson sieltä jotain musiikkivideoita, mä pistän soimaan sen jonnekin telkkoon. Mä oon aika tosi erilainen, mä seuraan yli 600 kanavaa ja mä en joka ilta, miksi täällä on lisää kontenttia, yksi 600 kanavaa riitä mihinkään. Sä oot varmaan se aika iso poikkeus tässä meidän ikäluokassa. Nimenomaan, mutta ehkä sä kuvaat ehkä keskimääräisen yläreunaa. Kyllä. Ja jos mä oon niin kun jostain syystä väärällä
vuosikymmenellä niin kuin iän puolesta. Mutta mä katson mun lapsia, niin ne on niin kuin, miten päivä alkaa ja loppuu YouTube. Joo, kyllä. Tavallinen telkkari, eihän ikinä katso yhtään mitään. Ei, just näin. Jos mä kysyn, se 7-vuotias tietää maailman tapahtumat paremmin kuin aikuiset sen takia, että sen Ronnie Back tai joku kyllä, muu on raportoinut ne sen monta kertaa. Kyllä, just näin. Kertoo, että yksi tyyppi teki sitä ja toinen tyyppi teki tätä, kun ei ne nimiä muista enää kyllä, niille kyllä. Tarinoille. Ja näin on just. Miten sitten affiliate-puoli? Affiliate on yksi sellainen, ainakin niin kuin mun skenessä, mä katsotaan vaikka sitä Connectioa esimerkkinä, niin mä tulin jonkun affiliatein kautta siihen. Joo. Ja eli jos ajatellaan, mitä affiliate on, niin se on se, että jos mulla on sähköpostilista mun asiakkaista ja sä haluut markkinoida samalle kohderyhmälle, tai meillä on yhteinen kohderyhmä, niin sä oot mun yhteydessä, sanot, että hei, jos sä promoot mun mun koulutusta ja laitat linkin sun sähköpostiin, niin sä saat X euroa plus ehkä jonkun kiinteän summan niin, siitä kaupasta. Mä oon nähnyt ihan hirveästi amerikkalaiset tekee sitä. Aivan mieltä. Joo, samoin ehkä just nämä, jotka tekee kansainväliset niin Connectio ja muu, mutta Suomessa äärettömän vähän. Ja suomalaiset niin asiantuntijat on tosi ikään kuin varovaisia sen oman listansa kanssa, ja ne on ainakin mun kokemuksen mukaan niin tosi rajoittuneita siihen, että ei kauheasti tehdä sitä affiliate-yhteistyötä. Se on musta hämmästyttävää. Suomessa niin kuin asiantuntija ei suosittele toista niin asiantuntijaa. Eikö se ole kummallista? Siis jopa niin kuin face to face, ne saattaa mainita, mutta ei ne niin kuin oikeasti puske sitä. Niin. Kun se samaan aikaan, kun sä rakennat sen sun oman verkoston, parempi, että sillä asiakkaalla on sun kaverit konsultoimassa ja tarjoamassa softaa, silloin sä pitää sutkin loopissa. Kyllä. Mutta se, kun sä pääset sinne jonkun ulkopuolisen, niin ne vaihtaa niin sanotusti ekosysteemiä äkkiä. Ja siis tämä on niinku taas tästä kummallinen suomalainen ajattelutapa, että hei, että nämä on mun asiakkaita ja tänne ei tule kukaan ja mä en ketään suosittele. Ja jos mä suosittelen jotakin, niin onko se sitten kauhean, jos joku meneekin pieleen, niin mä oon menettänyt omat naamani. Tällainen suomalais-japanilainen ajattelu, että harakiri, jos joku menee pieleen. Mutta jos ajatellaan sitä niin kuin se niin kuin matikka ton homman takana, niin sä puhut sit sähköpostilista rakentamisesta ja sen niin kuin voit sanoa, että kuitenkin ajatella, että se ensimmäisen kurssin myyminen, se on se niin kuin iso juttu, sä oot se ekan euron sieltä asiakkaalta. Niin klassisestihan sä käytät suuremman osan sun hiestä ja erityisesti rahasta siihen, että sä saat niitä ostajia. Kyllä. Ja nyt kaikki keinot, joilla saat lisämyyntiä siitä sun ostaneesta asiakkaasta, joka luottaa suhun ja et sä sille mitään niinku hölmöä promoa, vaan sä promoot sellaisia, jotka sä oot niinku tsiikannut ja että ne on niinku ihan asiallisia. Kyllä. Niin jokuhan ne lisää sulle sitä tuottoa, jonka sä voit investoida sinne asiakashankintaan. Eli sä voit ostaa sun kurssille vielä lisää volyymiä, jos sä saat sitä jatkomyyntiä. Ja jos et sä saa jatkomyyntiä omilla tuotteilla, niin sä voit saada sitä affiliate-tuotteilla. Kyllä, juuri näin. Ja se oma listan koko, niin että sitten kun puhutaan, että sähköpostilistalla on vaikka 10 000 nimeä, joka on hyvin järkevää asiantuntijanisseä tai asiakkaita, niin mä sanoisin, että silloin sillä alkaa olla arvoa. Kyllä jo muutaman tuhannen, 5000 listallakin on hyvinkin iso arvo, jos ne on kohtuullisen niin kuin kapean alan kontakteja. Joku sanoi joskus jossakin, muista äkkiä nyt kuka, että hän laskee sen silleen, että hän tienaa niin kuin taalan per kuukausi, siis verkkokurssi painotteisessa konsultointibisneksessä, että taalan per kuukausi sähköpostiosoitteesta. Oho, se on aika kovasti. Se lähtee, siis ei jokaisesta, niin, mutta niin. Eikö niin? Mutta sitten joku joka sadas ostaa sieltä, tai jotain. Niin, joo, kyllä, kyllä. Ja nehän on parhaat affiliate-komissiot on 50%. Joo. Että saat puolet siitä, mitä se toinen myy. Toisaalta täällä markkinoiden näkökulmasta, niin hei, sulla on tonnin verkkokurssi. Ja sä haluat sinne, niin kyllä se joudut niin kuin aika paljon ajaa liikennettä, että saat sen yhden tonnin kaupan. Sun pitää ajaa sinne niin kuin vähintään 5 000 se liikenne. Se ei sulla ole silloin ongelmaa, että mulla ei ole silloin ongelmaa, että sulla sitä 50 prosenttia, jos mä
jos on mulla vaihtoehto, että mä annan se Googlelle. Kyllä, näin. Se on juuri näin. Tämä affiliate-puoli on itse asiassa niin iso, että on ihan erikseen olemassa softia ja firmoja, jotka hoitaa sitä affiliate-verkoston hallintaa. Mm. Ja sen mä tiedän, tuolla on esimerkiksi markkinointiskeneissä, niin tehdään affiliateien välillä myyntikilpailuja. Ja siellä on niin kuin parhaat saattaa saada Ferrarin siitä, että ne promoo jonkun verkkokurssia parhaiten kuin muut. Niin. Eli ne tosissaan laittaa niin kuin efforttia siihen, kyllä, että kun mä markkinoisin omille asiakkaille sun verkkokurssia, mä pätisin tosi paljon efforttia siihen, että mä oon paras sun affiliateista. Niin, aivan. No, se on ihan kunnon bisnestä. Ja sitten kun puhutaan tämmöistä pienestä tämmöistä niin kuin maantieteellisestä ja kielialueesta, niin Suomi, niin harvemmin se tolleen toimii, mutta kyllä mun mielestä suomalaistenkin pitäisi rohkaistua tekemään englanniksi tai jos on joku muu kieli, että osaisi vaikka arabiaa tai venäjää tai jotain muuta, ikään kuin ison kielialueen, espanjaa esimerkiksi, niin ehdottomasti kun on hyvä kapea osaamisalue, niin ei muuta kuin sinne vaan tekemään se toisella kielellä. Joo. Ja mikä ei estä onnistumista, menestystä. Erityisesti englanniksi. Niin. Erityisesti englanniksi. No englannissa on aika paljon kilpailua toki siinä, mutta että sit, jos on tosi hyvän kapealla ja osaaja, niin miksei. Mm. Mutta myöskin muilla kielillä. Ja tuo voi mennä just jonnekin Skillshare tai Udemyin tai vastaaviin. Joo. Ja katsoa, että löytyykö sieltä sit sun niin kuin nissestä oikeasti osaaja. Mm. Ja tietenkin, jos mennään johonkin hyvin kapeeseen nicheen, joku Google Tag Managerin niin kuin advanced-kurssi vaikkapa, kyllä, tuli eilistä vaan mieleen, niin sellainen, joka sen ostaa, niin kyllä se niin kuin lähtökohtaisesti maksaa siitä niin kuin 500 tai enemmän, koska hänelle se ratkaisee jonkun ongelman, että silloin ei puhuta niistä 10 tai 100 kursseista enää, kun ollaan siellä niin kuin niche puolella, että sitten sinulle ei tarvitse saada tästä volyymiä enää 40 000. Joo, kyllä. Juuri näin. Ja satun tietää, että Suomessa on löytyy jossain Tag Managerin niin kuin maailmanluokaosaajia. En ole vaan nähnyt heidän kurssia vielä, mutta voi olla, että sellainenkin jossain. Niin, kyllä. Aika monethan myy vaan sitä osaamista asiakkaalta kuitenkin. Että se on se, miksi niitä ei sitten löydy. Joo. Mutta samaan aikaan, jos sulla on se kansainvälinen verkkokurssi, niin avaa mahdollisuuden siihen, että sä voit sinne jatkoon myydä se konsulttipalvelu kansainvälisesti. Mutta jos ei sulla ole sitä, niin sit sä myyt sitä tässä kehä kolmosen sisäpuolella. Kyllä. Ja tämä suppilohan, niin kuin, mitä nämä amerikkalaiset ja muut opettaa, on se, että sulla on ensin se ilmainen liidimagneetti. Joo. Sitten sulla on se minikurssi vaikka, verkkokurssi tai e-kirja. Sitten sulla on se maksullinen verkkokurssi. Sitten sulla on se premium coachaus per hour asiakkaille, ja sitten sen jälkeen sulla on se 10-30 000 euron paketti, mitä sä myyt niille erittäin harvoille maksukykyisille asiakkaille, jotka sitten tulee sen suppilon kautta sieltä alhaalta ylöspäin. Joo. Ja tämä on, niinku, on se bisnesmalli. Joo, ne tuntituotot jopa siinä keskipuolella, jossa käyt niin kun sulla on joku ostaa jonkun sun premium verkkokurssi, maksaa siitä 3 000, ja jokainen, joka maksaa 3 000, niin pääsee osallistumaan tämmöiseen mastermindiin pari kertaa, jossa sitten on niinku 10 muuta plus se guru. Joo. Niin jos laskee sen gurun tuntipalkan siinä kohtaan, niin se on aika korkea. Kyllä, ehdottomasti. Että tämä on siis niinku mielenkiintoinen logiikka tuossa. Mutta jos me mietitään vielä sitä, että miten tämä sopii niin kuin, tavallaan siinä laajemmin siihen ostopolulle? Et jos me ollaan nyt puhuttu siitä niin kuin enemmänkin verkkokurssi niin kuin omana bisneksenä tai osana sitä niin kuin sisäänheitto- tai value-ladderia, niin jos mennään sinne niin kuin asiakassuhteen puolelle tai softatuotteeseen, niin kyllä mä näen niin kuin myöskin, että ne on keskeisiä asiakasuskollisuuden ja customer successin niin kuin menestyksen tekijöinä. Että sä ostat jonkun hilavitkuttimen, niin sä opit ottaa sit kaiken irti. Et ehkä tyypillisin, mitä mä kuulen omillaan valmennettavilla ja niiden kanssa, joita mä keskustelen noissa konsulttipuheluissa esimerkiksi, niin no, meillä on se ja tämä softa tai meillä on se ja CRM, mutta ei me saada siitä kaikkea irti. Et, no itse asiassa me saadaan vain ihan pintaraapasu. Ja loppujen lopuksi se on niinku oikeastaan aika helposti vaihdettavissa A-B, koska kyllä, meille myytiin 10 hyvää ja
mutta me ei ole sitä niin kuin yhtäkään vielä otettu siitä. Niin jos siellä olisi tavallaan ostamisen jälkeen niin kunnollisia, voisi sanoa, systemaattisia kursseja. Kyllä. Ja mun mielestä kurssi ja video on vähän eri asia tässä. Joo. Eikö niin? Joo. Kurssihan on se, että siellä on usein video, siellä on tehtäviä, siellä on erilaisia materiaaleja, jotka voi ladata. Siellä voi olla jopa ääninauhoitteita kaikkea. Joo. Miksei interaktiivisia videoita, pelejä, kaikkea mahdollista nykyään. Mä oon aika paljon just, ajattelepa, teet vaikka softaa. Teet verkkokurssin omille ostaneille asiakkaille, opetat, miten se softa toimii. No, mitäs jos laitatkin sinne interaktiivisen videon? Joo. Ja siinä interaktiivisessa videossa toki opetetaan, näytetään, mutta asiakkaan pitää myös tehdä siinä jotain. Vastata kysymykseen kesken kaiken. Ja tämmöisiä me käytetään nykyään meidän kursseilla asiakkaille. Eli tämmöinen vinkki periaatteessa, että H5P on tämmöinen niin kuin softa, mikä on erittäin edullinen, muistaakseni lisenssi vuodessa 100. Ja sillä voi tehdä näitä erilaisia oppimismateriaaleja, interaktiivisia muun muassa. Pystyy tekemään näitä videoita, pystyy tekemään interaktiivisia kalvoja, muistipelejä, esseitä, mitä tahansa. Siellä on kyllä kymmeniä erilaisia oppimissisällön rakentamistyökaluja, jotka on tosi helppoja. Ja sitten sä voit vaan emperata sen sinne kurssille, ja sitten sulla on niin kuin huomattavasti jo monta kertaa paremman luokan oppimissisällöt kuin 99% maailmankursseista. Ja kysymys, eikö niin, kun sä teet kurssia, on se, että miten mä saan toisen oppimaan. Ei se, että miten mä kerron sen asian, vaan miten mä saan sen oppimaan. Sitten mennään tänne pedagogian puolelle. Kyllä. Ja sitten tuossa, kun kysyit, että no miten se saataisiin siihen tuotteeseen ja sen käyttöön, oli nyt vaikka, että sulla on se CRM-järjestelmä. Ja ihmiset yleensä ostaa CRM-järjestelmä joltakin myyjältä tai konsultilta, joka sanoo, että tämä nyt on maailman paras, että osta Salesforce. Että, ja sitten se asentaa sen, sitten sulle tulee konsultti, joka tekee sinne ne funnelit ja prosentit ja kaikki. Sitten se pistää ihmiselle käyttöön, konsultti häviää paikalta ja sitten yritys on yksin sen homman kanssa. Mutta miksei siihen voisi olla ajastetusti, että no okei, nyt kun otatte käyttöön, niin käydään tämmöinen perusjuttu, peruskurssi, jossa sitten vähän niin kuin koulutetaan, että no mitä enemmän sä saat sitten irti tästä. Ja sitten voisi olla niin kuin toisen vaiheen kurssi vaikka 6 kuukauden jälkeen, jossa sitten tarjottaisiin opettelua, että no otapa käyttöön tämä vaikka chatti-ominaisuus, joka automaattisesti sitten tuo liidit sun funneliin. Ja no miten sitten nämä funneli pehmitetään niin, että niistä tulee loppujen lopuksi sitten ostavia asiakkaita niistä liideistä, että rakennapas tänne tämmöinen automaatio ja kaikki tämmöinen. Eli steppi stepiltä vähän erilaista sisältöä, ei kauhean pitkiä monimutkaisia, simppeleitä, yksinkertaisia juttuja, jotka vie asiakasta kuitenkin niin kuin eteenpäin sen ohjelmistotuotteen niin kuin käyttämisessä, syventää sitä asiakkuutta, asiakas oppii enemmän, saa enemmän hyötyä siitä, niin se vaihtamisen kynnyskin on sitten paljon paljon pienempi. Tuossa on esimerkki sellaisesta, että tuohan ei tarvitse tehdä sen softatoimittajan. Tuo voi myöskin joku konsultti, joka myy sitten sitä, tai tekee Salesforce-konsultaatio, niin voi pyörittää kurssia yhtäkkiä, jos tutkisi sieltä Helsingistä niin kuin globaali markkinaan. Että jos sulla on, niin kuin, että no kuinka sä värkkää chattiominaisuuden johonkin, tai tällaisia niin kuin selkeitä, voisi sanoa, asioita, joita asiakkaalla on helposti siellä to-do-listasta. Olisi kauhean kiva, että meillä olisi tämä ominaisuus. Kyllä. Tavallaan, mä en tarkoita softa-ominaisuutta, vaan että meillä olisi no vaikka liidilomake niin kuin pantu. Niin. Se, että sä opiskelet sieltä niin kuin helpeis, jos käydään kaikki 8 miljoonaa vaihtoehtoja läpi, niin sulla on sellainen selkeä moduli, että tässä mennään, emmekä tuossa kohtaa me kysytään sulta tollaiset kysymykset, teet tällaisen harjoitteen ja sitten mennään näin ja pari tuntia myöhemmin, niin sä oot värkännyt sen sinne sun tuotteeseen. Kyllä. Ja sitten siinä on ehkä vielä tuki päälle, niin jos tulee ongelmia. Niin ja sitten, että no, etkö jaksa itse tehdä tilaa tästä we do it for you -mallilla. Just näin. Just näin. Kyllä. Ja taas jos on kytkeä takaisin sinne Vainuun, niin se pystyisi, osaa softista pystyisi ostamaan ne kohderyhmät. Kyllä, juuri näin. Niillä on joku osa siinä softassa, joka näkyy ulospäin. Joo. CRM, rekrytointisoftat, webisaittialustat, chattituotteet, niin poispäin. Eli sitä kautta niin
no isoissa organisaatioissa voi olla vaikea löytää oikeita henkilöä, mutta ainakin organisaatiot löytyy. Mm, kyllä. Mitä nyt sitten, jos ruvetaan räppäämään, niin jos joku yleisössä nyt rupeaa miettimään, että hei, mun pitäisi, tämä voisi olla niin kuin hyvä juttu, niin miten, minkälaisella prosessilla sä lähdet niin kuin funtsia sitä, että siinä, niin kuin ideasta tavallaan tuotantoon, mitä se, minkälaisia steppejä siihen matkalle tulee, että kun mä ehkä väittäisin, että se ei lähde siitä, että hommataan ensiksi alusta. Ei. Tämä on niin tyypillinen, että ostaa ensiksi softa ja sitten puoli vuotta myöhemmin tai vuosi myöhemmin irtisanotaan se softa, eikä saatu mitään aikaiseksi. Vaan, mutta et, kun sä oot paljon nähnyt, niin miten sä niin kuin projektoisit, niin kuin jos sä olisit asiakas päässä, niin, niin kuin, mitä sä lähdet ensiksi opettelemaan, mitä sä lähdet ensiksi tekemään? No mä ensinnä niin kuin yleensä neuvon asiakkaita, että no mikä se on se suurin kipu tai ongelma, mitä sun asiakkaalla on. Ikään kuin jos olet konsultti ja myyt tiettyä asiaa, niin no entäs se sun asiakas, että mikä se sun niin kuin asiakkaan yleisin ongelma on, ja sitten sen ympärillä rakennetaan sit se tarve ja se aihe siihen kurssiin. Sitten mietitään hyvä semmoinen slogani tai nimi sille, ja mielellään semmoinen, mikä on, missä tulee se hyöty näkökulma sille asiakkaalle esiin. Ongelma ja hyöty ehkä. Joo. Ja sen jälkeen sitten kaikki useimmiten on tehnyt sitä koulutusta tai konsultointia joka tapauksessa jollain lailla aikaisemmin. Niin sitten on hyvä miettiä ne, että vaikka 6-8 pääkohtaa, mitä haluaa opettaa, ja sitten niiden alle vähän raskalaisin viivoin, mitä siihen sisältyy. Ja sen jälkeen sitten mun mielestä se on puhtaasti niin kuin sisällön tuotantoa, se voi tehdä kevyesti, niin kuin sanoit, vaikka lähdetään tekemään sitä lean-mallisesti, että tehdään yksi viikko kerrallaan, tehdään yksi moduli per viikko. Voidaan vaikka tehdä se ensin ihan puhtaasti webinaarina tai tämmöisenä striimattuna koulutuksena. Tai sitten jos on vähän enemmän aikaa resursseja, tai jos on sisällön tuotannon ikään kuin tehnyt jo sitä enemmälti, niin se voi ihan hyvin tehdä itse vaikka omalla koneella, screen capturella, pikku kameralla ynnä muuta. Että et ei sen tarvitse olla raskas, hidas, kallis se homma, vaan sitä voi myös testata. Ja aina kannattaisi niin kuin ensin testata ja vaikkapa koe markkinoimalla ennen kuin tekee mitään. Ja sitäkin on just, että mä oon sanonut monelle, että pidä webinaariaiheesta, mainosta pikkusella, mitä LinkedInissä, somessa, että hei, mulla on webinaariaiheesta ja katso, tuleeko sinne ketään. Jos ei sinne tule ketään tai muutama vaan, niin joko on mainonnasvika tai sitten se ei kiinnosta ketään. Joo. Ja sitten sillä lailla pääsee vähän testaamaan sitä. Ja sitten siellä webinaarissa voi, siellä tulee kymmeniä, satoja, tuhansia ihmisiä sinne, niin siellä voi sitten sanoa, että mulla on alkamassa tästä kurssi ja teille on tämmöinen erikoistarjous, että klikakaa tästä tai laittakaa mulle sähköpostiviesti, jos haluatte olla mukana, että nyt saatte puoleen hintaan tämän ensimmäisen versioon. Ja sitten kun ihmiset riittävästi osoittaa kiinnostusta, niin sitten lähtee tekemään viikko viikolta vaikka sitä. Joo. Hyvä pointti. Ja just se, että tuossa, niin kuin, jos mä niin kuin, se olennainen asia tuossa on se, että me konsultit usein kerrotaan, mitä asiakkaan pitäisi tietää. Tai mitä sen pitäisi oppia. Mutta se valitettavasti se polku on usein niin kuin pirun pitkä. Kyllä. Ja asiakas haluaa yleensä päästä sinne lopputulokseen nopeasti. Ja samoin se määritelmä lopputuloksessa on usein erilainen. Kyllä. Se ei halua ostaa jotain. Se ei halua oppia sisältömarkkinointia, vaan se haluaa saada liidejä. Niin, eikö niin? Niin. No, niin kuin, ne on tavoitteena eri asioita, kyllä. Mutta konsulttina sä lähdet viemään sitä siihen sun oppiis niin kuin sisälle, ilman että se äkki unohdat sen, että mitä se asiakas haluaa saavuttaa. Ja mikä se niin kuin, hänen tavoitteensa. Toi niin kuin, voi sanoa landing page, laskeutumissivun tai kurssin nimen, webinaarin nimen, mainoksen niin kuin hierominen on äärettömän tärkeää, että se osuu kohdalle siinä, että sä tarjoat sitä lopputulosta. Ja samaten mä koen, että se on myöskin hirveän tärkeää sen kurssin rakenteen kannalta, että se huolehdit siitä, että se asiakas saisi sen lopputuloksen. Kyllä. Ei se, että se on kuunnellut 8 tuntia sun jorinoita ja se edelleenkään ymmärrä, että miten hän saa sen, mitä hän lähti hakemaan. Ja sitten täytyy muistaa, että koska tämähän on myöskin markkinointi, että vaikka ihminen tulisi kurssille,
olipa se sitten ilmainen tai kaupallinen, niin vaikka se ei opetteliskaan kaikkea, mutta se niin kuin ymmärtää, että sä oot asiantuntija, ja sitten se saattaa sanoa, että no en mä jaksa kai itse opiskella, että teepä tää mulle. Joo. Ja sitten se ostaa sen projektin, se avaimet käteen tai sen lopputuloksen sulta. Joo. Eli sitten se toimii ikään kuin semmoisena erittäin tehokkaana markkinointina, josta vielä voi ehkä saada rahakin. Joo, eilen taas palaa siihen takaisin siihen, että se tarkoitus ei ole jakaa kaikkea sun osaamista, vaan viedä se asiakas nextille levelille, seuraavalle tasolle jossakin yhdessä asiassa, ratkaista sille sen to-do-listalla yksi asia, on se sitten se verkkokaupan perustaminen, ei maailmanluokan verkkokaupan, vaan sen ensimmäisen verkkokaupan, jotta hän pääsee siihen, että voi laittaa rastin siihen ruutuun, että mä pääsin tohon, sitten hänellä aukeaa seuraava. Kyllä. Eli silloin sulla aukeaa se jatkomyynti. Ja sitten se synnyttää hirveästi tarpeita. Joo. Lisää palveluille, osaamiselle, kaikille. Eli tämä on just se tärkeä asia. Ja jos taas palaa sitten siihen niin kun noihin, jotka tekee paljon verkkokursseja, niin niillähän itse asiassa vuosien aikana kertyy kohtuullinen repertuaari erilaisia kursseja, niillä voi olla kymmeniä kursseja, koska sulla menee ehkä se muutama viikko aikaa tehdä se kurssi. No mitä sitten seuraavassa kuussa? No seuraavan kurssin. Niin. Ja kun sulla alkaa olla sitten sähköpostilistaa, niin sulla on niin kuin kelle myydä, sulla alkaa olla sitten nimeä, ne jotka on kuullut sun nimestä, niin ne menee Udemyin tai Botnot, mikä se sun alusta onkaan, niin ne ostaa paljon herkemmin sun seuraavan kurssin, koska ne suurin piirtein tietää, että no se oli ainakin ihan ok. Kyllä. Toisin kuin se tuntematon jätkä, jota niin, ne ei ole koskaan mitään. Eli tavallaan tuossa niin kuin, vaikka se tienaamismahdollisuus yhdestä kurssista on rajallinen, niin muutamassa vuodessa sulla voi olla 20 kurssia. Kyllä. Ja se on vähän niin kuin kirjan, että se on mikä asiantuntija, että se on jotakin kirjaa julkaissut näin aiheesta. Näin on. Että se on vähän sama tässä, että sulla voi olla joku hyvä peruskurssi ja sitten ehkä kirjakin vielä. Onpa se sitten e-kirja tai itse kustannettu, painettu kirja. Mutta että just tämä antaa niin kuin mun mielestä sen potentiaalin siihen, että sitten rupeaa rakentumaan se oma asiakaskunta ja sähköpostilista. Ja sitten pikkuhiljaa sä ootkin alan guru sillä omalla alueella, onpa se sitten Suomi tai kansainvälisesti. Missä sua voi seurata? Mua voi seurata linkkarissa ja sitten tosissaan niin Twidfi-puolelta pääsee sen ilmaisen e-kirjan hakeen tähän verkkokurssien tekemiseen ja myöskin sieltä sitten saa ne videot, jolloin pääsee sitten opettelemaan asiaa. Eli Tauno www.iivaridavid.fi. Joo. Onko se joku muistisääntö olemassa? That's what I do. Okei, okay, that's what I do. Kyllä. Hyvä. Jo. Hei, kiitos Jari. Kiitos yleisölle, kun kuuntelitte ja muistakaa tilata kanava ja peukuttakaa, kommentoikaa, kysykää tuolla alhaalla, jos YouTubessa katsotte, niin saadaan varmaan Jariltakin vastauksia, jos kysymyksiä sinne tulee. Ehdottomasti, mielelläni. Hei, kiitoksia ja kiitoksia yleisö, ei kun seuraavaan kertaan. Moi moi!